Nyt voitte vähän pysähtyä reflektoimaan näitä puheenvuoroja, erityisesti tätä Saaran puheenvuoroa ehkä ensisijaisesti, ja vastaamaan muutamaan kysymykseen. Ja tämä toimisi nyt niin, että voitte mennä teidän tietokoneelta tai älypuhelimelta tuonne osoitteeseen www.menti.com, ja se kysyy teiltä sitten koodia, joka näkyy tuolla ruudulla. Tämä toimii tosi helposti, kannattaa rohkeasti kokeilla, ei ole teknisesti ollenkaan haastava, eli laitatte ton koodin sinne ja vastaatte ensiksi tähän kysymykseen. Onko lapsiin kohdistuva väkivalta näkynyt työssäsi koronaepidemian aikana? Toki teitä on siellä todella heterogeeninen joukko ruutujen takana, eli en tiedä miten hyvin tämä kysymys kaikkien teidän tilanteeseen sopii, mutta joka tapauksessa sitä haluttiin kysyä ja vaihtoehdot on, että on näkynyt aiempaa enemmän, on näkynyt, mutta aiempaa vähemmän, ei ole näkynyt lainkaan, tai sitten vastausvaihto, en ole työssäni tekemisissä väkivaltailmiön kanssa. Ja odotellaan hetki ja katsotaan, minkälaista jakaumaa me tähän kysymykseen saadaan, ja otetaan sitten seuraava kysymys. Eli jos tuosta katsoo vastausten jakaumaa, joka nyt alkaa hahmottua, niin siellä on toki osa katsojia, joiden työhön lapsiin kohdistuva väkivalta ei välttämättä suoranaisesti liity, mutta sitten mitä muut vastaa, niin siellä on joukko teitä, joiden työssä lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa tai siihen liittyviä kysymyksiä on tullut jollain tavalla aiempaa enemmän esiin näiden viikkojen ja kuukausien aikana. Sitten on vähän suurempi joukko, joka vastaa, että on ollut aiempaa vähemmän. Ja mikä on varsin mielenkiintoista, niin on tämä punainen pylväs, jossa vastaajat kertoo, että lapsiin kohdistuva väkivalta kysymyksenä ei ole lainkaan näkynyt työssä koronaepidemian aikana. Hirveän pitkälle meneviä tulkintoja tästä ei voi tehdä, kun me ei tässä pystytä sitä jaottelemaan sen mukaan, että mistä palveluista esimerkiksi nämä vastaajat tulee, mutta ehkä tämä jotain meille kuitenkin kertoo siitä, että varmaan on aika paljon sellaista, joka nyt ei näy ja tulee ehkä sitten vähitellen näkyviin. Joo, hiivin tähän paikalle, että siellä oli aika monta kommenttia tuolla kommenttikentässä, että aika monet sanoivat, että olisi vastannut samaan tapaan, kun niin kuin tavallaan, että ei muutosta ollenkaan. Niin se voi olla, että tässä on ehkä vähän tulkinnallista. Joo, nyt sitten kyllä Tässä, että suhtaudutaan sillä tavalla. Kysymys on huonosti muotoiltu siltä osin. Mutta otetaan sitten seuraava kysymys. Eli koetko saaneesi riittävästi ohjeistusta, kuinka toimia, jos epäilet lapseen kohdistuvaa väkivaltaa? Ja odotellaan jälleen hetki. Eli tällä hetkellä näyttää siltä, että suurin osa kokee, että on saanut riittävästi ohjeistusta, kuinka toimia, jos epäilee lapseen kohdistuvaa väkivaltaa. Ja tosiaan sitähän tässä jo Saaran esityksessäkin tuli ja tulee tänään vielä lisää ja ehkä sitten jo aikaisemminkin on saanut. Tämähän on hyvä uutinen. Siellä on kohta 500 vastaajaa. Voitte vielä laittaa vastaukset ja otetaan sitten vielä yksi kysymys. Tilanne näyttää aika hyvältä siis. Otetaan sitten seuraava kysymys. Voitte vielä vastailla sinne ja ne vastaukset tallentuu meille kyllä sitten talteen. Eli oletko konsultoinut väkivaltakysymyksissä poliisia tai sitten toinen vaihtoehto oikeuspsykologian tai psykiatrian yksikköä? Niistä ehkä tulee vielä tänään vähän lisää asiaa, mutta näyttää siltä ainakin vastausten perusteella, että jos suhteuttaa tähän katsojamäärään, niin siellä on ainakin viidennes, jolle poliisin konsultoiminen on ihan tuttua. Ehkä enemmänkin vastauksia tulee vielä lisää. Mutta meidän aikataulu menee sillä tavalla, että kun vielä laittelette niitä viimeisiä vastauksia tähän kysymykseen, niin Essi johdattaa meidät näihin viestiseinän kysymyksiin.